korjaan 30. Seuraavana vuorossa on hypäjän ratsastajien Linda Palin, Razzola Gidatte. Valmistautuu Jalkanen, Paananen, Jokela. Missä se on? Se ei ole mulla ollenkaan videolla tuolta. Mä oon niin huono kuvaa, että... 3 ja 6. tilalle tällä hetkellä. Miten teidän poni meni? Poni meni 0-0. Okei, hyppäskö se oliko täällä poni luokka vai oliko se ihan Ei, kun se oli avoin. Okei. No mutta hienoa. Se meni ihan nätisti. Nyt. No joo. Tää on semmonen murheenkryyni, ettei mitään määrää. Ei se nyt siltä näytä. Joo, ei. Se onkin just niinku tässä kohtaa ei.